videossa mä suunnistan Turussa Kakolan kingailu, eli siis iltasuunnistus, ei kun vaan videon pariin. Tästä nyt lähdetään ykkösrastille, eli siis tuolta talon kulmalta mennään ykkösrastille. Mulla tuli tos pieni pummi, kun mä menin tonne 12 rastille päin, kun piti tai mulla meni vähän pieni pummi tuli siinä, mutta sitten ykkösrasti päästiin silti. Eli siis tästä talon kulmalta mennään ykkösrastille. Toi ykkösrasti on tossa vähän piilossa tuolla kulman takana, niin mä juoksin sit ohi vaan. Sitten tuolta juostaan sen ohi ja tuli pieni pummi. Ois pitänyt jo lukea karttaa, että se on ihan tossa vieressä. Sitten mä menin tosta eteenpäin. Sieltä mennään eteenpäin ja eteenpäin. Pummi. Sitten mä käännyin jonkun syystä tänne päin. Ja sitten vähän katsotaan karttaa, että missä oikein ole. Sitten vähän mennään tänne. Ei tää on hyvä suunta. Tää oli mun isoin pummi, mikä tästä tuli. Sitten sieltä vielä mennään ja sit vielä mennään tänne toiseen suuntaan. Ja sit mä tajusin tässä, hetkonen, missä se rasti sittenkin on? Sit mä huomasin, että se on tuolla takana päin. Mä oon mennyt jo sit rastista ohi. Sit mä kohta lähden, kun vielä piti katsoa vähän karttaa, missä on. Sit lähdetään rastille, juostaan aivan täysin. Sieltä juostaan. Ja kohta rastilla. Tästä tuli aika iso pummi jopa. Sieltä sit jotenkin erottaa jos on rastin. Siinä se rasti sit on. Noin, sit rastilta mennään kakkoselle, joka on portaiden yläpuolella. Mä aikaisin mennä tuonne tien yli ja sit sieltä juosta reunaa. Ja sit mennä noit portait kulke ylös kakkoselle. Sieltä mennään tää suojatie yli. Nopea katsotaan ettei tuu autoi. Ja sit mennään yli. Sitten tässä on pieni juoksupätkä. Vähän mä mietin tossa mistä tonne kääntyy, että oisko siitä päässyt tonne kakkoselle tästä. Mietin, että oisko päässyt kakkoselle. Vähän aikaa mietin. Mut sitten näin, että tuolla on aidat, mistä ei pääsikään tonne, niin sit mä aikoisin jatkaa matkaa ja mennä suoraan. Sitten mä jatkoin matkaa ja menin tätä suoraan täysin ja juoksin. Kohton portaat, missä sit kiipeillä vähän ylös portaat. Sieltä juostaan ja siellä on portaat jo odottamassa. Siellä sitten portaat kiivetään ja sitten kakkosrasti on tuolla. Sitten kiivetään portaat. Kohta käännytään vasemmalle. Sitten kun nämä portaat ollaan noustu, sitten vielä vimpat portaat ja sitten käännytään vasemmalle. Ja sieltä sitten juostaan, että tää polku tai tää kääntyy oikealle. Taitaa olla polku. Sitten tää kääntyy oikealle ja rasti on siellä.
Siellä se kakkosrasti näkyykin. Noin, sitten kolmosrastille. Kolmas rasti on tuolla talon kulmalla. Mä aikoisin mennä noin portaat alas ja sieltä sit juosta talon reunaa ja talon kulmalle. Sieltä lähetään juostaan. Sitten siinä on taas nämä tutut portaat, mikä oli äskenkin. Ne pitää mennä alas. Pitää mennä semmotti alas, ettei me kuperkeikalle alas. Ettei niin kovaa voi mennä. Mut sieltä sitten talon reunaa juostaan. Ja se on kulman tuolla takana. Kulman takana rasti. Sieltä juostaan kulmalle ja siellä sitten rasti onkin. Siellä se rasti sit on. Siinä kulmalla. Sitten vielä katsotaan rastikoodi. Mikä rastikoodi on. Sieltä sitten noin. Sitten nelosrastille. Sieltä juostaan nelosrastille. Noin. Nelosrastille juostaa. Nelosrasti on tuolla. Sieltä sit mennään nopea tie yli. Sitten nelosrasti on tommosessa paikkaa. Sieltä nelosrastille kääntää vasemmalle ja sitten mennään. Siinä toi rasti on keinut, niin kuin nyt näkyy. Ei ihan nyt hypännyt keinuja yli, vaan juostaan nyt rastille. Toinen on sitten tuolla. Mä alkaisin mennä tuolta portaita pitkin ja sieltä juostan sinne. Sieltä sit juostaan. Hypätään keinun yli ja sieltä sit juostaan portaille. Siellä portailta sit noustaan ylös ja sitten mennään vitoselle. Aika paljon portaita täällä on noustavana. Siitä sit noustaan nämä portaat ylös. Ja sit vielä nää ja sit on vielä pienet portaat. Sit juostaan kakkosrastin ohi ja kiivetään vielä portaat. Sieltä mennään. Siellä näkyy kakkosrasti. Nyt ei mennä kyllä kakkosrastille, vaan mennään portaat ihan ylös. Ja sitten tuolta kävelytien reunaa sit pystyy juosta tonne vitoselle. Sieltä sit kun portat on noustu, mennään kävelytien yli. Tai suojatien ja sit mennään kävelytietä pitkin tonne vitoselle. Sieltä on aika pitkä juoksupätkä, et pääsee vitoselle. Sieltä mennään vitoselle. Siellä jo vitosrasti on tuolla portaiden kulmassa. Sieltä sit näkyy jo rasti ja sinne sit rastille mennään. Sitten kutona on tuolla talojen sisällä, niin taas mä aikoisin portaat nousta
Ja sitten mennä tuolta oikealta kääntyä ja mennä sieltä sit tien yli tosta ja sieltä sit kutoselle. Sitten katsotaan vähän karttaa. Miten menen kutoselle. Sitten mennään portaat ylös. Noin. Kohta ollaan noustu portaat ylös. Sieltä ollaan. Jes, sieltä noustaan portaat ylös. Noin, sit kun portat on ylös, niin tästä tieltä ei saakaan mennä yli, kun tossa on tuommoista kielletty alue toi tie. Sitten ei saakaan mennä yli, niin tuolla näkyy tommonen, missä pääsee sit yli. Sieltä sit juostaa. Aika pitkä matka juoksupätkä. Tässä on. Kohta saa mennä tien jo yli. Kun nyt kielletty alueen loppu, niin sieltä sit saa mennä tän tien yli ja ei vielä tässä käännytä, vaan käännytään sit käännytään tästä. Näin. Sitten päämatkaa juostaan. 6 on tossa talojen välissä, niin kuin mä sanoinkin jo. Sieltä sit juostaan 6:lle. Siellä 6 kohta häämöttää. Sieltä juostaan 6:lle täysiä. Siinä sit 6 näkyy jo. Sitten 7:lle mä menen tuolta talojen kierrän. Sitten menen tuolta portista. Sitten menen portat alas. Vahingossa mä luulin 8 rastia 7 rastiksi. Mä leimasin 8 rastin. Sitten mä menin 7 rastille. Niin. Ja leimasin kyllä 7 rastia. Sieltä juosta. Noin. Tää melkein ympäri. Sieltä sit portista mennään. Ja sieltä sitten on pienet portaat alas mentävä. Noin, tässä mennään. Sitten mennään portaat alas. Siitä mennään sit portaat näin alas. Noin. Sitten sieltä sit käännytään. Tossa oli joku työmaa, kun tossa oli noin iso kielletty alue. Sitten sieltä juostaan suoraan. Tässä olisi voinut juosta kokonaan suoraan, mutta sitten mä käännyin tuohon 8 rastille. Ja en huomannut, että 8 rastia ei olekaan 7 rasti, niin sitten mä käännyin tästä ja luulin, että tää on 8 rasti ja 7 rasti. Leimasin sen. Sitten huomasin kartasta, että hups, sehän oli 8 rasti. Sitten mä juoksen 7 rastille. Eikä tästä ole mitään pumiasta, on 2 Sieltä juostaan 7 rastille. Sieltä vielä ois vaan mennyt suoraan. Eikä vaan jäänyt katsomaan, että mikä rasti sekin on. Et kannattaa olla rastikoides myös tarkkana. Eli sit mä leiman tän ja sit kun... Ja sieltä sit mä menen vielä tän 7:nkin ohi, mutta sit mä huomaan kartasta, että hups, se 7 on sittenkin tossa.
melkein meni siitä ja ylis, mutta sitten 7 rasti leimataan. Sitten 8 rastille uudestaan. Sieltä sitten juostaan 8 rastille. Tässä on pieni tämmönen suora juosta 8 rastille. Sieltä sit 8 rastia kohta näkyykin. Siellä jo 8 rasti sit näkyykin. Noin, siitä vielä leimataan 8 rastia, sitten 9 rastille. 9 rastille mä aikoisin noi portaat mennä ylös ja sieltä sitten tuolta portaista tai tuolta porteista mennä sitten tonne 9:lle. Sieltä juostaan kielletyn alueen reunaa pitkin. Sit siinä on noi portaat. Portaat sit mennään ylös. Siitä mennään portaat ylös. Noin. Siitä mennään noin portaat noin ylös. Yes. Sitten mennään kohta porteista. Tossa on tommoset portit. Siinä noi portit on, millä mä menin tonne 7 rastillekin. Sitten mennään 9 rasti. 9 rasti on tuolla kulmalla. Sieltä mennään 9 rastille. Siinä 9 rasti on. Sitten 10 rastille. 10 rasti on tuolla aitojen kulmassa. Sieltä aikaisin mennä tuolta tonne toiselle puolelle. Sieltä sit juosta. Sitten tien yli ja sitten 10 rastille. Sieltä juosta noin. Yes. Siinä mennään. Noin, sit käännytään. Ja sieltä sit mennään suoraan. Noin, sieltä mennään ja sitten mennään ton tien yli ja sit se on tuolla aidan kulmalla niin kuin mä kerroinkin. Sieltä mennään vielä talojen välissä vähän. Noin. Nyt päästiin sieltä pois. Sitten mennään tän muurin reunaan. Sitten odotetaan nopeet auto menee ohi. Sitten mennään tässä yli. Sitten mennään tän tien yli. Ja sitten tuolla se 10 rasti on tuolla aitojen välissä. Sieltä 10 rasti näkyy. Noin. 10 rasti leimattiin. Sitten 11 rastille mä aikoisin mennä ton tien yli, mennä kävelytien tuolta reunasta ja sit juossa sieltä 11 rastille. Sieltä mennään tää tie, tai mä olin mennyt jo tavallaan tän yhden tien yli, mutta tän toisen tien yli sit mennään vielä. Sitten mennään kävelytien reunaa. Sieltä juosta. Noin. Sitten käännytään vasemmalle. Sieltä käännytään vasemmalle ja sieltä sitten 11 rasti sitten löytyykin. Siinä 11 rasti sit on.
Sitten 12 rastille, eli siis vikalle rastille. Sieltä mä aikoisin mennä noin portaat alas, juosta tuosta kävelytien reunaa, sitten mennä ton tien yli ja toisen kerran tien yli. Ja sitten sieltä juosta tuolla kävelytien reunaa, sitten juosta talon reunaa ja 12 rastille. Sitten tässä mennään nämä portaat siis alas. Noin. Mennään nämä portaat alas. Noin, mennään vielä portaat alas. Sieltä sit juostaan 12 rastille. Noin. Sieltä juostaan 12 rastille. Sieltä. Noin. Sitten mennään kohti tien yli. Sieltä mennään tien yli. Noin. Sitten mentiin tien yli. Sitten mennään sieltä. Näin. Siitä juostaan kävelytien reunaan ja sitten mennään. Kohta mennään talon reunaan. Nyt juostaan talon reunaa. Noin, juostaan talon reunaa tätä pitkin tonne 12 rastille. Se on tuolla kulmalla, niin juostaan täältä näin ja näin. Sieltä sit 12 rasti saadaankin. Siitä otetaan 12 rasti. Otetaan siitä noin. Sitten mennään maaliin enää. Juostaan. Mä tämän pummasin, että mä alkoin juosta tätä ylöspäin. Ja siitä mä huomasin, että tätä ei kyllä juosta. Niin sit mä täältä juoksen näin. Menen tuolta talon kulmaa ja juoksen maalille. Sieltä juoksen noin. Sieltä noin. Juostaan maaliin. Maali on tuolla noin. Sieltä maaliin juostaan.